Tervehdys! Ei tullut maailma valmiiksi vielä tällä viikolla, mutta ehkä jo maanantaina, kun hoitajien palkkakistan sovittelu jatkuu, eduskunta kenties hyväksyy potilasturvallisuuslain ja kuningatar Elisabeth saa valtiolliset hautajaiset Ruotsiinkin. Saadaan ehkä uusi hallitus kenties jo ennen joulua. Mutta vähän on tässä kisastudiossakin vaikeuksia seurata tämän hoitajakiistan tapahtumien etenemistä, kun lakkoja siirretään, kielletään ja perutaan vuoron perään. Ja seuraava vaihe on siis joukko irtisanoutuminen ehkä. Kuuliko jonkun jo sanovan, että poliitikkojen ei pitäisi puuttua työmarkkinakiistoihin? No niin, hattu päähän, kun alkaa sataa, mikä siinä. Venäjän sodankäyntitaitoihin on perinteisesti laskettu kuuluvan niin sanottu maskirovka, eli harhauttaminen, mutta kävikös tässä nyt niin, että Venäjä sai maistaa omaa lääkettään, kun Ukraina aloittikin vastahyökkäyksen pohjoisessa Harkovan lähellä, eikä suinkaan etelässä Hersonin lähellä, niin kuin kaikki olivat odottaneet. Unohtuiko venäläiseltä kenties vanha venäläinen kasku kahdesta turkiskauppiaasta? Niin veliseni, mitäs aiot tehdä huomenna? Jaa, minäpä lähden turkiskaupoille Arkangeliin. Valehtelet, sinähän lähdet Arkangeliin. Britanniassa prinssi Charles pääsi viimein kuninkaaksi ja on nyt Charles III valtion päämies ja samalla maailman valtionpäämieheksi jonottavien listan kärkipaikalle siirtyi Paavo Väyrynen. No, Walesin prinssin paikkakin saatiin täytettyä nopeasti ja siihen tehtävään tuli ei niin kovinkaan yllättäen prinssi William. Ja nyt oikeastaan odotetaan, kenestä tulee seuraava Walesin tiikeri. Mutta jotain hyvääkin maailmassa, nimittäin maailman terveysjärjestö WHO on julistanut tai ainakin ennakoinut, että koronapandemia on pian ohi. Niinhän se menee, minkä kesä kuivaa, sen syksy kastelee.